3, 2, 1. Nyt. Moi vaan kaikille, meikällä on Pelaajaisyysi. Tää on Alex 1 tunti videokanavalta, eka video. Mä tein tän videon tämmösen kanavan, mihin mä laitan mun tunnin vertaisia videoita. Joo niin. Tänään mä pelaan jonkun tunnin CS:GOta, koska tavat tunnin kanava. Myös voi olla 2 tuntia, mitä vaan muutakin, mutta enemmänkin 1 tuntia. Tää tulee ne kaikki livestreamit. Vitsi! Flashbang tuli tohon. Jumalauta. Tuossa ihan lähellä. Miksi? Oi vitsi. No moi. Mitä kuulee tälle, et mä hoppuis. Ei, exit. Don't exit. En voi ottaa nyt pitää, eiku vois ottaa. Noin. I throw the flashy. Se on flashi. Selvä flash. Hei, sipsi on tullut. Tuolla maassa on sipsiä. Mä oon mun sipsibussa. Bomb has been planted. Joo, me voidaan eka matsi, mä menen sinne. Bomb has... Vitsi! Voi juma, se on se! Okei, noi ei ihan hyvät noi pistoit. Toivotaan, että voitettais. No ei. Moi. Oi vitsi, nyt se räjähtää. Yes. Terroristit voittivat. Ehkä on erä, joten Idiot. Oota. Niet. I am not idiot. I am not idiot. Flash. Pommia vaan ihan lähellä. Yes, we are not idiots. Voitettiin. Mennään. Onko tää? 360 no-scope.
Ei voi tästä. Mä oon pommit. Smokin tosta joo. Ja tommosen vois ottaa. Ja mennä. No vaan seuraa pommia vai? Koska pommi jääpä. Mä sanoin sitä jo pommi jääpäks. Voi vitsi. Voi juma. Juma! Se ei kuollut vielä. Kuoli nyt ainakin. Ei se kuollut. Voi vitsi, mulla on 15. Vitsi! Flash tonne. Hyvä, ei mennyt siihen. Jumakauta! 1! Voi vitsi, mä oon jäljellä vaan. Voi vitsi, toi. Mä olin ihan huono. Tonne ei kannata mennä, tuolta ei kannata. Ei vitsi, mä oon pommijävä. Jes, mä oon pommijävä. Tykkää olla pommijävä. Ota. Voi vitsi, joku soittaa. Ootko? Halo? Okei, tuu CS. Mä teen videota koko ajan, niin voit tulla. Joo, mun kaveri tulee, joten me voitais pelata toi vaan. Äkkiä. Ei se soittaa mulle. Voi vitsi, flashi. Ei toi ollut flashi. No. Exit to menu. Meidän pitää nyt mennä vähän äkkiä. Skypeen. Ja pitäis tulla jo. Ja sillä Skypeen. No, mä otetaan paussilla. Onko? Joo, se on hyvä just. Joo, siinä on King Boo. Okei. Mä oon nyt. Mut tiedätkö mikä on niin ärsyttävää? Siinä olisi sitä koodia. Ei koodia, vaan se sinityyppi. Kuka ärsy. Se noita. Bowserin apulainen. Ota. Mä teen sen jutun. Minkä jutun? Mä kuvanko? Mä kutsun sut. Joo, me ollaan nyt siis taas pelaamassa mun kaverin kanssa. Terve. Oota, ei vielä oo käynnistynyt tää. Sä voit sit kuitenkin tehdä jotain jännää tällä videolla. Joo. Ootetaan, että niinku jotenkin. Vois aloittaa live-streamin. Ai se. Niin, tai jos sä aloittaisit. Okei, mutta ei se niinku kuvaa heti. Joo, no ei se, tehdään vaan video. Tää syttää tää aloitus. Niin hirveästi. Oot sä valmis kohta? Oot. Mä ootan tässä niin kauan kuin että en. Voi vaan yksi ongelma. Nyt mitäs?
Oota nyt. Nyt. Mä liikuta yhtään hiirtä, sit se toimii. Oot sä valmis? Joo, en mä vielä oo ihan. Mä en oo vielä. Okei. Assi, voit sä olla hiljaa? Because me tehdään video. Nyt. Ei. Nyt. Oot sä nyt? Oi mä laitan, oota mä tuun tuu. Mihin? Siis te lähtäis mulle... Joo, noin. Okei, nyt mä aloitan. Mä aloitan uuden videon. 3, Eikö oota? Joo, no niin. 3, 2, 1. Nyt. Moi vaan kaikille, meikällä on pelaajaesyys ja mä oon kaverikaan pelaamassa CS. Let's go. Hei muuten. Laita toi kaiutin sieltä, mistä voit niinku kirjoittaa. Ja laita se pois päältä. Joo, se on hirveä. Mutta tää tulee nyt siihen uuteen kanavaan Alex tunti. 1 tunti. Siis tänne mä laitan vaan mun videota. Niitä isoja videoita. Ja Okei, oletko sä ready? olen minä ready. Mikä maa tää on? Mä en tiedä. Okei. Let's go one. Eiku hetkinen, oota, mä katon muuten mikä. Otetaanko deathmatch? Vai casual? Casual. Joo. Ihan hyvä. Oot sä valmis? On. Let's go. Tää video sit kestää jonkun kauan, jos me... Niin kauan kun me ehditään. Hei muuta. No. Tiedätkö sä ton... Kun sä pelaat CS, niin mennäänkö me terroristeille vai... Terrorist. TT:lle vai teille? Terroristilla. Okei. Jos mä saan, niin mä haluan ehdottomasti ottaa mun AK franchise-listin. Terrorist. Ei oo, peli on alkanut. No counter-terroristit sitten. Ei, mä pääsenkin jo. No, mä pääsin counter-terroristeille. No, vaihdossa. No, olla vastakkain. Ei kyllä nyt loppuu just peli. Okei. Spectrum case. Tyyli saa joku puukon tuolta ja ei avata. Mennään Infermo. Inferno. Mä oisin päässyt vielä tuohon sun tiimiin, mutta... No, tää loppui justiin. Mut silti sä voitit. Teidän tiimi voitti. No. Ai niin, muuten Alex onneksi olkoon 100 tilaajasta. Joo. Sait 100 tilaajaa. Tää tulee sit eri kanavaan, minkä mä tein just. Koska tänne voi laittaa mun pitkiä videoita. Ja tästä tulee ehkä niin pitkä, että tää tulee sinne. Hei, kandee muuten lataa semmonen peli kuin Paladins tuolta Steamista. Joo. Terroristeille. Mulla on se. Se on hyvä. Mä otan AK:n ja Tech 5. Jotu, sulla on upea AK, näytä siellä vähän. Tämmönen. Niinku pidä sit, paina F. Painan. Mulla ei tapahdu mitään, mulla näkyy niinku tälleen. Mulla on omalla. Let's go. Let's go. Kill it him. Onks sulta erilaista puukkoa kuin tää? Oi vitsi. Hei, mä sain autosniperi joltain. Ei tarvii Mä laitan smoke. Ei vitsi, ihan väärä kohtaa tuli smoke. Hei, flashback. Ouch.
Ai vitsi, ei vitsi, tuolla on tyyppi. Näin hei mä tapoin jonkun, mutta ollekin tää oli vaan varma. Ai heti Tapoin kun, taas jonkun. heti kun toi, se tappoi eka mut. Mä en ota mä otan oikeastaan Goeie politie. Tech 5 ja flashbackin. Mennään tänne B:lle. Hei, mulla on muuten asiaa. Hei, joku jätti pommi. Voi vitsi, hei. Mut hei, tiedätkö mitä? Miten tehdä niinku siitä automaattinen? Et se ampuu automaattisesti. Miten niinku se ampuu se sun pistooli? Ei! Siis siellä on kolme tyyppiä Joo, siellä B:llä. mut miten se ampuu niinku automaattisesti sun pistoolis? Niinku silleen nopeemmin. Klokki. Sun pitää painaa sitä toista, niinku left clickia. Oi vitsi. Missä sä oot? Oi. Varo! Jumaa. Siis mikä on klikkiäne? Se on niinku oikeen puolella mä hiiren. Niinku onko se, näyttääkö se nuolta? Siihen tulee semmonen teksti, Block 18, just rapid fire. Ui saa, hei täällä on 2 tyyppiä, mitä ihmettä. Meidän tiimi on ihan aika nopo. No katsotaan nyt vielä. Kenelläkään ei oo pummia edes. Joku vaan menee piiloon ja ne haluu vaan tappaa ne, voittaa silleen, että ne tappaa ne tyypät. Toivotaan voittoa. Ei vitsi, toi on ihan lähellä. Ei vitsi. Se on ihan sika lähellä. Hei. Muuten toi on hackeri, se tietää missä ne on. Ne tyypät. Eiks ne? No joo. Miten se tietää missä Tai on? sit se on vaan ihan sikapro. Se kuuntelee kävelyääniä. Silleenkin voi No tehdä. joo. Joo, ei se oo. Se on hackeri. Se siis, kato, ihan lähellä. Ei, mitä? Ei varo! Ei tosta tekee. Laittaa mala. Yes! Hyvä! Voitti! Se on pro. Aika pro. 12 helttiä. Aika muuten nice. Ei paha. Mä otan hevin. Mä otin tää AK vielä taas, kun se on niin hyvä. Voisin seuraavalla matsilla ottaa AVP. Mä käytin mun kaikki rahat. Oot pommiäpä? Ettu. Mä seuraan pommiäpää. Missä se on? On se sniperille, se ei tee edes mitään. Se ei tiedä edes onko sillä pommia. Ehkä. Hei. Oi. Granate. Kuka? F2. Pitääks F2? Joo. Paina F2 nopea. Joo, paine. Koska me ei haluta, että kukaan kikataan. Niin, koska... Mä menin... Ei! Mä latasin Negeville, sit joku tulee tohon vaan tuolla M4A1. Tosi kiva. Hei, tiedätkö mikä on mun piilo? No. Kato mua. Hei, kato. Ei vitsi. Mä Me kuolin. voitettiin. Nice. We are the winners. Me ei laitettu pommia vaan taputus. We are the winners. You're winners. Kuna mulla on? Mä lähen tietysti pistol roundilla. Joo. No hyvä. Let's go to pistol round. Okei, mä oon pommiäpä. Wanna go? Mä oon pommiäpä. Tuu mun Get taakse. wrecked siihen eteen vielä flashback. Hei, tuu mun taakse. Aina. Sopiiks? Mitä? Ei! Mä en ehtinyt ottaa mun AK:ta. Kuolit se Et just. oo tosissas. Kato. Ai vittu! Jumala, tuolla on tyyppejä hirveesti. Lähetään menee. Oi jumala. Ei! Mun kannattais katsoa vähän. Hei, come on. Please, voittakaa me. No ei. Tästä olisi kiva, jos olisi 8-0 peli. Tai enemmän. Voit snipea sen. Ui.
Mä katson Missä ne kaksi muuta on? Katso tuo kuvaa, tuon meidän tiimiläisen kuvaa. Hei, mä katson mistä ne toiset on. Smotsy on sen ihan vieressä. Ammu se! Come on! No ei vitsi, Yes! se kuolee. Oi, se ampui sen! Yes! Mitä ihmettä? Onks kaikki häkkerit vai onks se niin proita? En mä tiedä, tää on ihan sikaproota. Hei, mä otan ton sama sniperi. Ruski te huju. Ruski. Mä en ota mitään, mä menen jolomode. Shut up, self. Hei muutas. Näköjään mulla on tullut skini mun CSSG08 on tullut skini. Nice. Hei, täällä on jollain avikka täällä. Joo. Kukkia. Oi vitsi, mistä se lähtee? The chicken farmer kuoli, ei kun ampui jonkun. Oi vitsi, kaikki vaan. Miten mä... Huhhuh. Plant A. Toi Viid pitää kuolla en selvästi. Se on pakko kuolla. Shut up, me. Mä menen. Oi. Viid siellä. Oi. Kato mua! En mä kato. Mä oon vielä elossa, tiesit sä? Siis herran jumala, mä sain ihan sikasiisti M4A1. Aa. Ja M4A4. No mä oon vielä näin. Ootas, mä otan vähän granaatteja. Siis kato, missä sä oot? Kato. Wow, tuo upea. Hei, tehdään näin. Tuu tänne mun viereen. Tänne Missä takas. Tänne. Ei, tuu tänne. Ei, Mä näin tänne. Mä menen tänne. Get wrecked. Siihen eteen vielä hashtag. Ota kaikkea hyvää. Okei, nyt mua ei saada. Hei, pommi on. Ei kun pommi on otettu. Huiso! Kuole! Jes, sä tapoit. Jes. Yes. Me ollaan terroristiin. Tiedätkö We Are Number One musiikin? Joo. We are number one. Voitko kuulettaa? Me ollaan terroristit. Vois ostaa avikan tai jonkun. Me ollaan terroristit. Nyt me tapetaan. Kaikki me tapetaan. Hei, Alex, tuu. Missä sä oot? Mä seuraan Uisaa. Joo, moi! Mä en ehkä mene tonne kaikkien keskelle. Mä hakeen pommin. Hui juma. Mitä ihmettä? Mistä se veti? Ai vitsi. Mitä? Se tappoi kaksi tyyppiä. Häkkeri, täällä on häkkeri, että mitä? Kuka? Minä. Se hyppäsi tonne talon katolle ja ampui sieltä. Joo. Mua tänään haukuttiin hintiksi. Miksi ihmeessä? Mitä? Mitä? Tää me kyllä hävitti. Ei me hävitty tää peli ainakaan. Ei mun niin, mutta tää roundi, mut tiedät... Ei, kato tätä yhden tyypin kuvaa, joka käyttää sniperia. Ai siis meidän tiimiläinen. Ei, toisen tiimiläinen. Kuka käyttää sniperia? Joo. Ai toi MCC Hicken Nugget. Joo, en näy enää. Enough. Hei, mulla on 10 tonnia. Nyt lähti. Avikka. Netto. Kaikki vaan. Kaikki mistä mä tykkään. Shut up, self, you fucking noob. Mitä noi puhuu tuolla? Mä tiedän. Se on shut No ihan jo. Shut up! No pällejä. Hei, kuuluuks ne mut? Kuuleeks ne mut? Shut up. Mitä? Ei, mulla oli pommia kaikki. Ei perhana. Smoken pois tuolta. Hei, siellä on tyyppejä siellä sieltä B-lähellä. Okei, mä menen sitten alla. Hei, tässä on pommi jossain lähellä. Mut hei, kato onks siellä tyyppejä siinä pommilla.
Oota, joo, okei, mä katon. Missä täällä on pommi? Jes, mulla on se. Jes, mulla on pommi. Mene! Oota, mä katon edeltä, onks tää tyyppi. Ei vit! Siellä on tyyppi, siellä on tyyppi! Se on tyyppi. Siellä on tyyppi! Älä mene sinne. Kuoli jo. Voi jumaa. Joku äiritsee hirveästi. Mun tekis mieli jätskiä. Tänään oli kyllä tosi helle päivä. Tekis Arvaa, kun me käviltiin 10 kilsaa koulunkaan. hei. Mut hei, teet mitä? Mä tulin tänään tutustua sun kouluun, koska mä tuun nelosluokkalaisen sun kouluus. Tulit sä tänään? Tulin tänään tutustua. Oliko se ihan ok? Se oli ihan sika hyvä koulu, mut siellä ruokalassa oli ekaksi ihan sikana väkeä. Jep. Se missä on käpylän... Mitä? Se missä on Joo, käpylän... täällä on häkkäri. Täällä on ihan selvä häkkäri. Mut se missä on käpylän klubi, niin siellä mä oon. Joo. Hei, mä näin muuten sut. Näetkö? Joo. Mut siellä missä on käpylän klubi, sinne tulee meidän luokka. 3. Okei. kerros. Elikkä Väinölään. Joo. 3. kerrokseen. Ei sä elät. Te tuutte nelosluokkalaisen sinne. Ei. Niin me tulla samana... Hei, ota, mä voin rakennukseen. katsoa, onko sun lähellä tyyppejä. Ai, kuolit jo? Oi En. vitsi. Joo, mä kuolin kyllä. Joku sniper on tuossa. Hetkinen. Joo, se on se häkkäri. Oi vitsi, mä... Joo, kun se ampuu tuolta niinku seiniä läpi kaikki headshotilla ilman, että se tähtää. Niin. Mä menen tänne piiloon. Elikkä toisin sanoen se bunny hoppaa ja non-scopea. Ai, eikö näin? Oh, ha, bunny, hop. Hetkinen, ootas, mä katon, onko se tyyppejä. Ei, täällä onks ole toi se? tyyppejä. Onks se chicken farmer? Ei. Onks chicken farmer meillä? Hei, minne te laitat se pommin? Ai tähän, okei. Se räjähtää. Tänne ei saa tunne kukaan. Mua ei kiinnosta, että mä kuolen. Toi pommi räjähtää. Et sä voi vielä tietää. Mut, Kara kuoli. Hei, siellä sun yläpuolella on tyyppi. Ammu siellä se lattiaan. Juokse! Oi, Siinä! kuolla! Jos! Mä tapoin sen viimeisen. Se pommi jävää! Mä en kuollu. Nyt rektataan. Nyt mä laitan... Nyt Mä otin AK. Ei mitään. mä otan granaatit. Kaikki granaatit. No meni jo. Joo. Kaikki granaatit pitää olla. Ota se VMKD. Mihin sä oot menossa? Oot sä menossa B vai A? Ai sä oot siinä. Ai vit! Siellä on tyyppi Joku ihan tappoi sika. mut! Joku tappoi mut! Mä oon sun takanassa ja joku tappoi mut. Katso, Mä että täällä on siis häkkeri. Joo, se on se häkkäri. Siis, hetkinen. Non-scopeasko se mut? Häh? Joo, se non-scopeas, mut ihan tosta vaan. Pelataanko kohta minne tai jotain? Voitaisko mennä pelata tää vaan? Ai tätä vaan. Ei, tätä vaan niinku. Pelataan sit seuraavaksi arm racea. Okei. Mitä sä oikein teet? Syön. Juu. Ja heilutin. Ja mä vedin just äsken jääkahvin, niin. Tää pirteänä pyssy. Vaikka kello 2 asti. Tiedätkö mitä armoreississa pitää tehdä? Mitä? Tiedätkö mitä armoreississa pitää tehdä? No. Niin pitäisi olla niinku eri aseita ja sit sä aloitat yhdestä aseesta, sit sä, aina kun sä saat 2 tappoa, sä saat toisen aseen ja sit näin edespäin.
Pommijäpä mä oon. Mä otin Negevi. Joo, tuu. Let's go. Muertosi. Hei, oota mua. Hei, missä sä oot? Kato. Ne siinä. Ei, tuu tänne. Huoneeseen. Mä näen tuolla tyyppejä paljon. Let's go. Hei, enää 2 voittoa, niin me ollaan voitettu koko homma. Ei tuu tänne, mulla on piilupaikka. Ei sinne. Väärä suunta. Tuu. Mä tuu mun taakse. Sä just mun takana, joo. Arvaa mitä mä pelasin eilen. Pelasin Battlefield. Hei, tuolla on tyyppi! Hui vitsi, se ei huomannut mua. Tuu tänne alas. Tänne. Mä tapoin sen. Ai tuu tänne. Eiku, mennään yhdessä. Ollaan Vähän yhdessä aina. hankalaa. Mä sain M4A1. Mä heitä flash. Tässä on hiljen, niin. Mä heitä flashin tonne. Heitä! Äkkä! Pois! Älä kato! Hui, tuolla meidän takana on tyyppejä. Kuka snippas? Miten? Se on se Joo, häkkeri! kato! Jep, se heti snippas mut. Pystyy vaan. Tolleen pystyy vaan. Kaikki pitää. Me ei ehkä voitetakaan tätä peliä. Ei. Hei, missä oot? Taas tänne. Hei, mä otan pommin. Joku heitti pommin vaan. Tuu sen talon takas. Tuu sen taloon sitten. Okei? Oots talossa? Oletko talossa? Mä oon siellä. Mitä? Joo, noni. Joo. Tää sama äijä, joka on aina vaan. Mulla oli Negeviä kaikki, se vaan vetää M4A1 mun touhussa. Mä oon täällä piilos. Näet missä mä oon piilos? Hetkinen, mä voin kertoa missä sulla täällä on tyyppejä. Onks alla? Ota, pysy siinä. Ei hitti. Jätä se. Onko aalla? Oi vitsi! Kuoli. Kuka hitto? Täällä on tää joku devil-asetti. Tai 1 voitto enää. Voitetaan tää. Joo. Me ollaan terroristit. Me tapetaan kaikki. Mä otin snipan. Ihan vauhdilla. Ei ota mua. Mä oon sun takanas. Ei ota. Mä oon sun takanas. Mä oon sun takanas pomppimassa. Mä oon mun sniperilla. Laita tonne vaan randomisti tommosen. Ei vitsi, flashi. Wow, sit takana! Hacker! Famas. Jos me voitettais tää nyt viimeinen peli ja se ois kiva. Mennäänkö sit pelaa jotain? Minee. Speedrun. Mut mennään Mineplexiin sitten. Mineplexiin. Joo. Mikä ne koodit on? Mut mennään US Mineplex. Okei? Okay? Siis us.mineplex. Joo. EU.com. Joo, siihen. Myös siihen. Oota. Mistä me nyt voitettais tämä? Joo, me voitetaan. Ai, se häkkeri on vielä elossa. Mä en kato. Yes, me voitettiin pakosti. Häkkerikin. No niin, häkkeri tappaa yhdenkin. Mikä häkkeri? Selvä häkkeri. Kiva. Noniin. Me ei se varmaan saatu mitään. Nyt katsojat. Näen sitten. NYT nyt. Mennään. Elikkä onko Nyt on se pausella. tuolla exit to my menu?
Mä oon nyt, Exit the game. mä oon nyt pausella. Mä laitan pauselle. Okei. Videon. Hetkinen. Älä viitti. No, Onko Ossi? häkännyt. Eikö? Sä on bännit. Ossi, sä oot poistanut minän. Mitä? Onko Sossi poistanut minä? No, Kysy Ossi. Mitä? mun pitää lataa nyt sen. Kestää kauan. En mä tiedä, Ossi on vaan jostain syystä poistanut se Miksi eikä sä ladannut pelaat sitä. Paladis? Miksi sä pelaat sitten No kun ei, en mä pelaa sitä. No mitä? Siinä näkyy, että sä pelaat. En mä pelaa, mä oon internetissä, mä kirjoitan. Nyt mulla on uusi käyttäjä, niin mä menen jo siihen servuun. Mennään, Joo, ovena hetki. muista Mindplex. Mä menen jo sinne. Ei, mut hetkinen. Otas. Ota hetki. Muista uudestaan sitten. Jos pääset. Kiva. Ei sitä voi ladata. Laava. Kerro mitä mun pitää tehdä. Miten mä voin kirjautua sinne? Eli? No kirja. Mikä se on? Ota, mä nyt kirjaudun. Joo. Mennään sit Britkesiin. Sopiiks Okei. sulle Britkes? Mulla ei mun käyttäjällä miner kitti, mutta Ihan tässä peliä. niin oot sä nyt täällä vielä? Oota hetkinen, kun mä en oo vielä kirjautunut tähän edes minään. Ei se toimi. Jee. Eikö? No, hups, jotain tapahtuu ja kaikki menee päin. Kysy Ossilta. No, ei se anna mun kirjautua. Joten jee. Mitä sit pelataan? En mä tiedä. Pelataan sit TF. Okei. Oota hetki.
Mä en vaan niinku ymmärrä, että mitä mä tehdä. No, me voidaan myös sitten pelata TF. Sitäkin voisi totta vaan. No pelataan sitten TF, kun ei toimi ne toi.